Tervetuloa seuraamaan luontodokumenttia metsän eläimistä. Tervetuloa! Talvella jotkin metsän eläimet vaipuvat horrokseen tai talviuneen. Niin. Jotkin linnut taas muuttavat etelään ravinnon ja lämpimämpien olosuhteiden perässä. Moni eläin kuitenkin viettää talven Suomessa. Lähdimme yhdessä selvittämään, keitä nämä eläimet ovat. Aika vahva lehti. Joku on käynyt litkimässä tosta vettä. Lähdetäänpä nyt heti ensin vainukoira Lurkin perään katsomaan, että minkälaisia jalanjälkiä tuolta lumisista metsistä nyt löytyy. Kumpi tästä on mennyt? Metsäjänis vai rusakko? No rusakkohan se, nimittäin tassun jälki on tuollainen terävä kärkinen, jolloin jäljen tunnistaa rusakoksi. Metsäjäniksellä se on enemmän pyöreämpi tuo kärki. Mutta kuka se tästä on jolkotellut? No itse ketturepolainenhan se. Ja ei kyllä Lurkki meinannut pysyä nahoissaan, kun tämän näki. Ja siinä on hännän jälkeä, eli häntä on mennyt lumihankea pitkin vauhissa mukana. Ja kun noita jälkiä tarkemmin katsoo, niin ne tulee tuolleen peräkkäin, niin kuin peräkanaa yksitellen. Tässä kanssa tulee häntä mukana, mutta jäljet ovat paljon pienempiä, niin kyseessä on siis myyrä tai päästäinen. Tästäkin on jolkotellut kettu. Kettu! Ja tästä on mennyt rusakko. Ja nyt tulee sitten tarina rusakosta. Eli jouluaattoaamuna oltiin menossa Pulkkamäkeen ja tuossa tien varressa sitten kyhjötti rusakko aivan kylmettyneenä ja ei liikkunut, vaikka mentiin siihen ihan lähelle. Ja sitten tajuttiin, että sillä on joku hätänä ja soitettiin tuttaville ja he kävivät sitten lopettamassa tämän rusakon. Nimittäin sillä oli tassussa ja rinnassa haava, eli se oli joko jäänyt auto alle tai sitten joku peto oli hyökännyt sen kimppuun, mutta sitten oli parempi lopettaa se, että se ei joutunut kärsimään, mutta mehän oltaisiin haluttu me lapset sisälle, että oltaisiin hoidettu sitä ja pidetty, mutta se oli niin huonossa kunnossa, niin ei siinä voinut muuta kuin lopettaa sen. Kyllä se pikkusen hengittää. Lopuksi katsotaan vielä pari pätkää eläinten talvehtimispaikoista. Tuolla pesä. Kiitos kun katsoit videon. Jos haluat vielä jatkossa nähdä meiltä luontovideoita tai vaikka kakkososan tästä luontodokumentista, niin laitahan videolle peukku pystyyn. Ja voithan sinä kanavankin tilata. Nähdään taas!